5. suurin maa on tässä. Afrikkalainen ja eurooppalainen keittiö törmäävät Brasiliassa. Maailman värikkään ja monipuolisin keittiö on brasilialainen keittiö. Mutta mikä on brasilialaisen kanaruuan juju? Haloo! Miten Brasiliassa grillataan kanaa? Siellä käytetään paljon kokosmaito, mitä oli maustetta. Sitten oli rosmariini, mikä oli lakrinilehti, käytetään paljon. Ja aina siinä tulee mukana katilassa ja sitten jälkeen kun sekoittaa, tulee parempi maku. Obrigado! Kiitoksia, obrigado! Ja näin kokataan Kariniemen grillipihvit brasilialaisella sykkeellä. Kanaa! Perunaa. Porkkanaa. Ja sitten omenaa. Maissia. Punaviini etikka. Vähän sekaan suolaa ja pippuria. Ihan lopuksi majoneesi. Ja sekoitetaan. Korianteri ja lehtipersiliä. Ha! Brasil! Bom bom bom!